Yksinäinen yritys siellä on tuleva kielä, siitä päästään yrittämään ja Unkari tasoittaa. Yhteen yhteen, yksittäinen tilanne, Sabot Fodor ja peli on tasa. No niin, siinä nähtiin, että ei vaikka tulee, niin kiekko me vaatiin kussiin. Aika monen tilanne, siis suomalaiset vähän pörrässä, kiekko hukkuu jalkoihin ja yllättävä veto ja 4-1-1. Kyllä. Kyllä, jäljelle, että sen verran paljon karvoa mennä muuta, kun Fodor tasoittaa pelin, että tässä nyt varmaan tarvitaan jonkinnäköinen pieni putsaustauko sen jälkeen, mutta näin, yhteen, Aapo Volanin hyökkäjä, 30-vuotias Fodor, ja tällaista maalia, tämä peli totta kai kaipasi. No, niin, kaipasi. Ainakin Unkarin kanssa. No niin, sanot, joo, tietysti joo, että Suomelle, mitä me haetaan tästä pelistä, niin pitää katsoa sinivalkoisesti.